No ei, meidän kausi on käynnistynyt jo tammikuun alussa tuosta SM-karsintasarjasta. Ja, no, jos me ykkösenä mentiin niin karsintalohkosta jatkoon, niin onhan me pelattu hyvää jalkapalloa. Ja tietysti vähän vastoinkäymisiä välillä on ollut, mutta kokonaisuutena niin kouluarvosanana niin tässä kehityksen vaiheessa, niin jos annettaisiin 9 miinus. Hyvää tekemistä. Ja Nikkari siitä sitten. Hyvä juoksu tonne noin. Yes. Pam. Anna tuki. Yes. Meillä on oma pelifilosofia, jonka mukaan me mennään tinkimättömästi eteenpäin. Me ei tilanteiden eikä vastustajien mukaan muuta sitä omaa pelisysteemiä, että me mennään sillä eteenpäin päivä kerralla. Ja kyllä meidän varmaan vahvuus on tuommoinen lyhytsyöttöpeli ja ennen kaikkea se pelin hallinta. Ja oikeasti nämä pojat on koulutettu siihen, että ne oikeasti tykkää sitä niin pallosta, että palloa me pidetään paljon ja se on meidän vahvuus. Ja jos puhutaan kehittämiskohteista, niin niitähän kehittämiskohteita on tuonikäisille jalkapalloille niin joka osa-alue. Ja siihen me tehdään työtä joka päivä, että me parannetaan joka pientä osa-aluetta päivittäin harjoittelemalla hyvin. Ja katsotaan sitten, mihin se johtaa joskus 5-6 vuoden päästä, jossa meidän fokus on näiden poikien kanssa. Meillä ei ole seuraavassa pelissä eikä tässä alkavassa mestaruussarjassa eikä Suomen mestaruuksessa, vaan oikeasti meidän fokus on siellä 5-6 vuoden päästä, että mitä ne pojat on silloin. Kai tämä on varmaan elämäntapa, että joku voisi sanoa, että tämä tarvitsee olla pikkusen enemmän innokas kuin viisaskin välillä, mutta ei, tämä on elämäntapa aika monelle valmentajalle, ja kun tätä on tehnyt kohta 30 vuotta, niin siihen vaan kasvaa. Edelleen kehittää meidän pelaajien valmiuksia tulla paremmaksi jalkapalloiksi. Se on meidän tavoite, se on päivittäinen tavoite, se on kauan tavoite ja se on tulevien kausien tavoite. Hyvä valmentaja. Hyvä valmentaja on varmasti vaativa, positiivisesti vaativa, kehittävä, mutta myös semmoinen, joka haluaa itse myös uudistua niiden pelaajien mukana niin kuin päivittäisessä työssä ja pitemmälläkin aikavälillä. No nythän Palloliiton tavoite päästä EM-kisoihin silloin. Toivottavasti me ollaan lähellä sitä unelmaa päästä sinne EM-kisoihin. Oliko se 2016 vai mitä se olisi? Mä toivon, että me ollaan siellä, mutta täytyy kumminkin oikeasti reality tunnustaa, että Euroopan taso nousee koko ajan. Ja sinne pääsemisen niin se vaatii täydellistä onnistumista ja myös varmasti jonkun verran onneakin. Paikallista derbyä. Mä en harrasta noita veikkauspelejä ollenkaan ja oikeasti mä alan veikkaamaan sitä lopputulosta. Mä ootan, että se tulee värikäs tapahtuma, missä on oikeasti semmoinen yleisöryntä. Saadaan taas kunnon propagandaa olla se jalkapallo, mutta en mä lopputulosta lähde veikkaamaan.